Kevyt kertasinko 66 88. Taistelijan on hallittava kertasingon käsittely ja käyttö siten, että hän osaa arvioida maalin nopeuden ja ampumaetäisyyden. Saavuttaa tehokkaalle ampumaetäisyydelle paikalla olevaa maaliin valoisalla 90% ja pimeällä 75%. Osumatodennäköisyyden ja liikkuvan maaliin valoisalla 75% ja pimeällä 65%. Ampumatodennäköisyyden taistelijan on kyettävä laittamaan kertasinko ampuman kuntoon 5 sekunnissa ja kuljetus kuntoon. Kevyellä kertasingolla tuhotaan rynnäkkö- ja kuljetuspanssarivaunu. Moderni aktiivipanssarille suojatun taistelupanssarivaunun tuhoaminen. Vittu, mä ihan sekaisin tässä, tää on muutenkin niin hauskaa tuo. Kuvaa. Sopisi täällä vielä lukee. Kertasinko ampujan tuliasema on valittava sivusta tuliasemaksi. Etäisyydet tulen aloitustasalle ja maalialueella mitattava taisteluvalmiuden yhteydessä. Noin. Hyvää yötä.